presidentti Tarja Halonen, ministeri Elisabeth Rehn, hyvät ystävät, hyvät suffragetit. Olette lämpimästi tervetulleita tänne Naisjärjestöjen keskusliiton ja tasa-arvoasian neuvottelukunnan yhteistyössä Helsingin kaupungin kanssa järjestämään 100 tasa-arvotekoa hankkeen starttitilaisuuteen. 100 tasa-arvotekoa hankkeen puolesta tehty työ on ollut jo tähän mennessä hyvin palkitsevaa. Ainakin meille, mutta varmasti myös teille. Olen Naisjärjestöjen keskusliiton puheenjohtajana hyvin iloinen siitä, kuinka innokkaasti eri tahot ovat lähteneet mukaan. Se kertoo siitä, että sukupuolten tasa-arvon edistäminen koetaan Suomessa tärkeäksi. Ja haluan kiittää teitä kaikkia 38 kumppanitahoa ja lukuisia tasa-arvotekojen tekijöitä, että olette mukana. Se on mahtavaa ja sydämellisesti kiitos, että olette täällä tänään. Meidän 100 tasa-arvotekoa hanke on antanut monelle oman välineen toimia naisten ja tyttöjen oikeuksien puolesta. Emme voi odottaa, että tasa-arvo hoituu itsestään. Meidän on itse oltava aktiivisia puhumassa ja tekemässä tasa-arvotekoja yhteistyössä ja erikseen. Olemme naisten asian ja naisten aseman edistämisen asiantuntijoita, osaajia ja vaikuttajia. Tätä työtä Naisjärjestöjen keskusliitto on jo tehnyt 105 vuotta yhdessä 59 jäsenjärjestömme ja näihin järjestöihin kuuluvien 400 000 naisen kanssa. Det är ytterst viktigt att så många kvinnoorganisationer och andra samhälleliga aktörer som möjligt är med i detta arbete. Vi önskar att det här projektet kommer att fungera som en inspiration till ett långsiktigt och systematiskt arbete för jämställdhet och för att förbättra kvinnors ställning i samhället, i arbetslivet och i det privata. Stämningen är både entusiastisk och äkta, vilket bådar gott för vårt arbete, för mer och bättre jämställdhet. Vi vill att kvinnors rättigheter förverkligas bättre än vad det gör idag. Kiitos korkea-arvoiselle kunniatoimikunnallemme siitä, että olette sitoutuneet viemään tasa-arvoa osaltanne eteenpäin. Kiitos vielä kerran presidentti Tarja Halonen esimerkillisestä kunniatoimikunnan puheenjohtajuudesta ja kaikesta tuesta meille naisjärjestöille. Lämmin kiitos Helsingin kaupungille ja aivan erityisesti apulaiskaupunginjohtaja Ritva Viljaselle kumppanuudesta hankkeessamme ja tämän tilaisuuden upeista puitteista ja vastaanotosta. Kiitos tasa-arvoasian neuvottelukunta tiivistä yhteistyöstä ja kiitos aina aktiivinen Leila Meelart hyvästä ideasta tasa-arvotekojen tekemiseen. Kiitos myös vielä Ylelle ja moderaattori Hanna Visalalle starttitapahtuman yhteistyöstä. Hyvät toimijat, tehdään kaikki yhdessä ensi vuodesta käännekohta. Suomi 100 on myös meidän naisten. Hyvät tasa-arvon ystävät, myös tasa-arvoasioiden neuvottelukunnan puolesta haluan toivottaa teidät lämpimästi tervetulleeksi tähän starttitapahtumaan. 100 tasa-arvotekoa hanke on osa virallista Suomen itsenäisyyden 100-vuotisjuhlaohjelmaa. Haluamme nostaa tällä hankkeella naisten näkyvyyttä osana Suomen itsenäisyyttä ja naisten asemaa myös 100 vuotta juhlivan Suomen osana. Mä haluan erityisesti kiittää Suomi 100 vuotta -organisaatiota siitä tuesta ja lämpimästä myötäelämisestä meidän hanketta kohtaan. Tasa-arvoasioiden neuvottelukunta edistää sukupuolten tasa-arvoa koko poliittisen kentän ja järjestöjen voimin. Tänne haluaa nostaa koko ajan ajassa olevia sukupuolten epätasa-arvoa ylläpiteviä rakenteita ja
tehdä ne näkyväksi ja tehdä kaikkensa, jotta nuo rakenteet saataisiin poistettua. Meidän on tässä ajassa toimittava konkreettisesti yhä tasa-arvoisemman, avoimemman ja luotettavamman yhteiskunnan luomiseksi yhdessä. Olemme haastaneet mukaan 100 tasa-arvotekoa hankkeeseen kansalaisjärjestöt, yritykset, kunnat, valtionhallinnon, työmarkkinajärjestöt, median ja kaikki muut yhteisöt. Toivotamme kaikki toimijat Suomesta ja myöskin maailmalta mukaan tasa-arvotekojen tekemiseen. Eikö niin, kuulijat, että 100 tasa-arvotekoa on vain alku? Meidän pitää saada ainakin 1000 tasa-arvotekoa. Laaja osallistuminen tarkoittaa laajaa vaikuttavuutta. Teidän kanssamme voimme rakentaa Suomea pitkällä tähtäimellä pitkäaikaisesti, myös tasa-arvon mallimaaksi jatkossa. Emme voi antaa periksi, meidän tulee tehdä Suomesta yhä parempi paikka meille kaikille elää hyvässä, tasa-arvoisessa ja kehittyvässä Suomessa. Vai mitä, Eeva? Kyllä. Yksi kysymys. Eli 100 tasa-arvotekoa -hanke palkittiin jo lokakuussa järjestetyillä tasa-arvopäivillä. Se oli jo tämän vuoden tasa-arvoteoista se ykkönen. Mitä luulette, miksi tämä on saanut näin hyvän vastaanoton? Kumpi aloittaa? Rohkeasti ehkä se, että tämä hanke on niin sanottu ruohonjuuritason hanke. Tämä hanke on mahdollisuus tulla mukaan juhlistamaan 100-vuotiasta itsenäistä Suomea niiden arkipäivän konkreettisten tekojen kautta. Ja mä näen vahvasti niin, että se naisten rooli aikaisemmin ja tässä ajassa on ollut nimenomaan yhteiskuntaa pönkittävä, yhteiskunnan perusrakenteita vahvasti rakentava, ja myöskin tasa-arvo tässä ajassa lähtee nimenomaan siitä jokapäiväisestä elämästä. Ja sen takia tasa-arvoteot ovat niitä arkipäiväisiä tekoja. Ja sen takia toivon, että joka ikinen suomalainen kohtaa tasa-arvoteon tämän tulevan juhlavuoden aikana. Mä ajattelen, että on ollut mielettömän ihanaa tuntea, mikä suuri kysyntä tälle hankkeelle on. Ihmiset ovat odottaneet, että he saavat tulla mukaan tekemään enemmän tasa-arvotyötä. Ja mä luulen, että se on asia, josta me haluamme, että Suomi voi olla ylpeä myös tulevaisuudessa. Joten kysyntää olisi vaikka miten paljon. Eiköhän laiteta hanke sitten tästä käyntiin. Kyllä. Lähtölaskenta. Kyllä, lasketaan. Okei, okay, from fem. Sä otat ne 5, mä otan fem. Niin, joo. Okei. Okay. Fem. 4. Fyyrä. Autetaanko? Ei me osta. No, otetaan kaikki joo. Otetaan. Joo. 5, 4, 3, 2, 1, 0!